paikkakunnan apteekista, että haluaisiko ne ottaa mut kesätöihin. Halusi sen niin kuin oman äänensä kuuluviin, kun jotenkin sit lukios sekoittui niin paljon niihin niin kuin kavereiden mielipiteisiin ja perheen mielipiteisiin. Ei vitsi, mä oon siellä kaksi. Enkä mä nyt ole sisällä, voiko katsella kämppiä? Et kyllä kiva, kun on vähän Suomi vapautunut. No joo, siis härkyy tässä itse kukin vapautunut. Moikka ja tervetuloa Lainahaalareissa podcastin pariin. Tänään täällä studiossa on Oona ja Inka. Mun nimi on tosiaan Oona ja mä toimin tänä lukuvuonna tämän podcastin hostina. Ja me ollaan molemmat UF-lähettiläitä, eli tyyppejä, jotka kertoo teille mahdollisille hakijoille vähän siitä, että mitä kaikkea täällä voi opiskella täällä Itä-Suomessa ja mitä kaikkea muuta täällä voi tehdä. Mä opiskelen tosiaan yhteiskuntatieteitä toista vuotta täällä Kuopiossa. Haluaisitko säkin, Inka, sanoa pari sanaa itsestäsi? Jees, eli mä oon Inka ja mä opiskelen täällä Kuopion kampuksella toista vuotta farmasiaa farmaseutin tutkinto-ohjelmassa. Joo, ja mä ajattelin, että voitaisiin tällä podcastilla vähän puhua siitä, että mikä on ollut se meidän reitti yliopistoon ja miten me ollaan päädytty opiskelemaan just meidän aloja ja mitä kaikkea edes niin kuin ennen sitä, kun me päädyttiin tänne opiskelemaan. Muistatko sä esim. Yhtään, että mitä sä haaveilit lukiossa, että sä voisit opiskella? Tai oliko sun mitään ajatuksia? Oliko ne ihan eriä kuin nyt vai mikä se oli silloin? Silloin kun mä oon yläasteelta päässyt, niin silloin mulla oli sellainen, että no terveysala, lääkäri, sehän on se klassikko. Mutta sitten oikeastaan heti lukion alkumetreillä mä huomasin, että no en mä ehkä ole niin super ahkera opiskelija. Joo. Ja sitten mulla oli mummo aina sanonut, että no se farmaseutti, kun mä tykkään hirveästi matikasta, että siellä saisi laskea ja niin kuin olla noiden lääkkeiden parissa. Niin sitten se oikeastaan tuli jo siinä sen lukion ensimmäisen jakson aikana, että no ei, mä vaihdan sinne farmasiaan, että tää kemia on siistiä, mutta sitten se fysiikka oli ehkä sellainen, no opiskelin sen kuitenkin. Mutta mulla on oikeastaan koko lukioon on pyrkinyt tuolle farmasiapuolelle. Niin, että aika aikaisin sä jo niin kuin tiesit, mitä sä haluut. Joo, se niin kuin iski. Joo. Että olin ajatellut, että mikä farmasia, nehän on vaan siellä apteekissa. Mutta sitten aloin justiin tutkimaan vähän enemmän, että ei vitsi, tämähän on tosi siisti ala ja monipuolinen. Ja ei ole vain se apteekki, vaan on kaikkia muita eri työllisyyssektoreita. Ja apteekissakin tehdään sitten kaikkia muuta jännittävää kuin vain sitä myyntipuolta. Niin se lääkärihaave sitten hävisi. En mä tiedä, se ei ehkä ollut, tai se oli vaan niinku ajatus, että sitä ei ajanut sellainen intohimo olla lääkäri. Mm. Että se potilastyö ei välttämättä ollut sellainen, että vitsi mä haluan niinku auttaa ihmisiä. Tai niinku, että enemmänkin sitten pääsee tekemään sitä hoitotyötä, potilastyötä, auttamaan niitä asiakkaita sen lääkehoidon kautta. Että se sitten tuntuu enemmän sellaiselta ihmisläheiseltä kuin sitten, että olisi siellä sairaalassa päivät pitkät jakelemassa diagnooseja. En Joo. oikein osaa sanoa. Niin. Se vaan niin kuin katosi yhtäkkiä, että ei, en mä oikeasti tätä halua. Joo, mä olin siis, itse mulle ei kyllä, kun opiskelen tosiaan yhteiskuntatieteitä, niin mä olin kyllä lukiossa aivan kujalla, että mitä mä oikein haluaisin tehdä. Mä muistan, kun mä aluksi lukiossa alkumetreillä, kun piti, niin kuin kysyttiin, että haluaisin lukea pitkää fysiikkaa ja matikkaa ja kemiaa, sitten mä vaan ruksin ne kaikki sieltä, oli silleen, joo näihin kaikkiin mennään. Ja sitten mä silleen istuin niillä tunneilla ja mietin, että mitäköhän mä täällä teen? Tai niin kuin, että miten mä oon päätynyt tänne? Ja sitten mä silleen pikkuhiljaa tiputtauduin niistä kaikista pois. Ja sitten mä muistan, mä johonkin pariinkin kertaan vaihdoin yli mun koko jonkun lukio niin kuin suunnitelmaan silleen niin kuin ihan totaalisesti, kun aina jotenkin muutin mieltäni. Ja sitten jossain vaiheessa mä tajusin, että mä haluaisin niin kuin lukea, tai siis haluaisin kirjoittaa psykologian ja yhteiskuntaopin. Mutta sitten mä olin vaihtanut niin monta kertaa niitä mun niin kuin aineita, että mä olin silleen, että mä enää pysty. Että mä enää kehtaa vaihtaa, että mä en kehtaisi mennä sanoa sille mun opolle, että mä oonkin taas muuttanut mieleni. Ja sitten mä en niin kuin sitten mä kirjoitin lukiossa jonkun biologian, joka ei millään tavalla viittaa niin kuin mihinkään silleen mun tämänhetkisiin kirjoituksen kohteisiin. Ja sitten, mut sit mä niin kuin lukion jälkeen sit kirjoitin esim. Psykologian. Ja kun halusin, tai korotin siis niin kuin aika paljon mun niin kuin päättöarvosanoja, jolla sitten pääsinkin kouluun. Mutta
niin sitten ehkä vasta sen lukion jälkeen alkoi muotoutua se, että mikä oikeasti kiinnostaa. Niin kuin. Joo, kun lukiossa ehkä on, kun tehdään vaan niitä kursseja, ollaan sillä, että no, tämä on nyt se juttu, ei ehdi sillä edes paneutumaan sinne opintopolkuun, että mitä mä nyt sitten niin kuin tämän jälkeen, vaan se on aikaa vievää jo tehdä niitä kursseja, mitä on valinnut. Joo, siis niin kuin mä niin kuin ihan mietin välillä, että miten mä niin kuin selvisin siitä lukiosta. Joo, siis itsekin, kun kävin kanssa välivuosien aikana korottelemassa, että tämä on hurjaa hommaa. Ja silloin sitten painettiin joku 4 kirjoitukset yhden kevään aikana. Ihan vaan, että joo, tämä kuuluu elämään. Niin ja siis se, että opiskeli 8 tuntia, tai oli siellä koulussa 8 tuntia päivässä, ja sitten meni vielä kotiin sen jälkeen kirjoittamaan niin kuin jotain miljoonia esseitä. Tai silleen stressissä. Yeah. Mutta, ja onhan se siis, tietenkin riippuu yliopistoalasta, mitä onhan osa yliopistoaloistakin ihan yhtä intensiivisiä, mutta meitä ei nyt saatu olemaan niin intensiivinen, niin tuntuu eriltä. Joo, kyllä. Miten sä, sulla oli kans 2 vuotta sitten siinä lukion jälkeen, kun sä pääsit kouluun? Joo, valmistuin 2018 ja mä olen mennyt kysymään jo joulun jälkeen meidän pienen paikkakunnan apteekista, että haluaisiko ne ottaa mut kesätöihin. Että mulla oli sitten siellä, pääsin jo aloittamaan suoraan toukokuussa, että kun siinä oli se lukuloma, niin pääsin aloittamaan jo silloin apteekissa ja olin sitten siellä sen kesän ja sitten tuli hakutulokset, en päässyt, sain jatkaa siellä vuoden, hain taas, tein siinä sen ekan vuoden aikana vähän avoimen yliopiston kursseja, että pääsi vähän tekemään, että mitä se farmasian opiskelija nyt on, että onhan se nyt varmasti mun juttu. Ja kävin myös korottelemassa vähän noita YÖ-arvosanoja, kirjoitin uutena terveystiedon ja kävin korottelemassa muistaakseni matikkaa ja bilsaa. Ja sitten tuli taas valintakoepäivät. En päässyt vieläkään, sain jatkaa vielä toisenkin vuoden siellä samassa apteekissa ja kävin taas silloin korottelemassa sitten kemiaa ja muista oliko sitten muuta, mutta koko ajan pysyi niin kuin sellainen tatsi siihen, että millaista on tehdä kokeita ja vähän sellaista pientä laskurutiinin ylläpitämistä, mitä pidin kyllä silloin tosi hyvänä. Mutta töitä tein täyspäiväisesti ja sitten vähän harrastelin tällaista pienimuotoista opiskelua. Okei, okay. Aika mahtavaa, että sä olit päässyt siis jo apteekkiin. Joo, se oli silloin tosi siistiä, että pääsi niin kuin, ja varsinkin, että se into säilyi, eikä ollut silleen, joo, voisi nyt miettiä jotain muuta, vaan että sinne pääsi niin kuin ilman mitään taustakoulutusta tekemään käytännössä kaikkea muuta, paitsi sitä lääkeneuvontaa, joka on sitten se farmaseuttinen osaamisen vaativa. Että siellä sitten sain olla itsehoitokassalla ja no, neuvoa asiakkaille, että no missä mitäkin on, kosmetiikkaa saa neuvoa ja sitten muutenkin tällaista tavaran sisäänottoa ja mainosten tekoa ja tosi monipuolisesti pääsin tekemään ja näkemään ja sitten kun on vähän hiljaisempi apteekki, niin pääsi hyvin juttuun niiden farmaseuttien kanssa, että nekin sitten vähän opetti mulle juttuja ja pääsi kaikkiin koulutuksiin mukaan. Se oli silloin tosi siistiä. Okei, wow. Se olisikin ollut hyvä, kun saisit neuvonut niistä lääkkeistä siellä sinne. Se olisi ollut vähän sos. Mitään koulutusta. Hän on tosi hyvä pinneri. Mä kuulin, että toi sanoi noin, niin mä oon varma, että se on totta. Joo. Okei. Okay. Siinä kanssa sitten oppi, niin kuin nytkin. Meillä sitten ensimmäisenä vuotena oli kaikkia kursseja, että no mikä se apteekki on ja mikä niin kuin on lääkkeen niin kuin rooli yhteiskunnassa. Niin sitten mä, että no nämä on ihan tuttuja juttuja mulle, että nämä oli mun niin kuin arkipäivää. Että mä tiedän, miten apteekki toimii ja toki sitten tulee kaikkia uusia juttujakin, mutta se opiskelu on ollut sillä lailla helppoa, kun tietää vähän, että mikä se pöhinä siellä taustalla on. Ja. No joo. Tai silleen varmaan ihan eri tavalla osaa niin kuin yhdistää siihen käytäntöön, joo, sitä kyllä. Mitä oppii. Kun monesti jotenkin joilla akateemisilla aloilla, niin just tentitään paljon ja luetaan, ja sitten se käytäntö tulee vasta joskus kauan perässä. Kyllä. Ja sitten vasta niin alkaa miettiä, miten sitä liittyy toisiinsa. Joo, ja meilläkin kuuluu kyllä puolen vuoden ihan apteekkiharjoittelu tuohon tutkintoon, mutta olihan se niin kuin ekana vuonna, että mä tiesin lääkeaineiden nimiä ja osaan yhdistää sillä, että niin se on se pakkaus, että se on se tämän niminen, ja sillä hoidetaan tätä, ja itsehoitojutuissa niin kuin tietää vähän, että mihin kaikkien nimisiä juttuja käytetään ja muutenkin, kun on terveysalalla paljon käsitteitä, niin sillä lailla, että niitä osaisi jo käyttää vähän arkipäivässä, niin on kyllä helpottanut sillä lailla, ollut
helppo integroitua tähän opiskeluympäristöön. Mm. No joo. Joo, sulla on kyllä, meillä on kyllä ihan silleen, vaikka samaan aikaan ollaankin tultu kouluun sisään, niin ihan erilainen tämä polku. Että jotenkin muistan, kun itse valmistuin lukiosta, niin mä olin vaan silleen, että okei, ensimmäiseksi mä haluan mahdollisimman kauas pois Suomesta. Sitten mä olin siis näihin ausseihin vähäksi aikaa. Ja jotenkin oli se, että halusi sen niin kuin oman äänensä kuuluviin, kun jotenkin sit lukios sekoittui niin paljon niihin niin kuin kavereiden mielipiteisiin ja perheen mielipiteisiin ja yleensä ottaa vaan niin kuin ympäristön. Niin sitten se oli jotenkin semmoinen, mikä oli jotenkin, tuli semmoinen pakollinen tarve, niin kuin, että oikeasti tietää, mitä sitten itse haluaa. Ja sitten mä niin kuin pari vuotta siinä olin töissä, asuin porukoilla ja sitä reissasin väleissä, kun siinä aika hyvin saisit säästettyä. Niin sitten siinä alkoi ehkä muotoutua se. Mä hain niin kuin viestintää opiskelee aluksi, puheenviestintää Tampereelle. Ja joo, ja sitten mä olin hakemassa sitä vielä niin kuin ihan sinä keväänä, kun mä hain niin kuin tännekin. Sitten mun yksi kaveri oli silleen, että haethan sä nyt varmasti sitä, mitä sä itse haluut. Ja sitten kun mä olin laittanut tän niin kuin meidän, kun täällä on tää sosiaalipsykologian niin kuin linja tässä meidän yhteiskuntatieteessä, niin kuin maisterivaiheessa, niin mä olin laittanut sen sinne jonnekin, kai joskus neloksi vaihdohdoksi. Sitten mä olin silleen, miksi toi on tuolla nelosena? Sitten mä niinku, silleen ihan niinku, heti kun mun kaveri oli kysynyt, mä vaan siirsin sen sinne ykköseksi. Mä olin silleen, no niin, nyt nämä on oikein. Mä en taas tiedä missä, niinku jossain, niinku, ehkä oli jotenkin mennyt niin vauhdilla ja oli ollut niin paljon kaikkea, että se oli ihan semmoinen hyvä pysähtymisen paikka. Ja ehkä sitten jotenkin ne reissut oli vahvistanut sitä, että halusi, niinku, tai toi on jotenkin semmoinen aihe, mikä koskettaa niin niinku yhteiskuntaa ja ihmisiä ja sen kokee silleen merkitykselliseksi. Ja oikeasti jotenkin kiinnostavaksi ja tärkeäksi, niin sitten se viestintä jotenkin tuntui siinä vaiheessa siltä, että tämä ei ole niin merkityksellistä mulle. Ja sitten mietin, että no näitä taitoja ehtii oppimaan myöhemminkin, jos haluaa. Ja niin. Ja sitten kyllä hain niin kuin pääsykokeellakin, kun meillä oli siis niin kuin pääsykoe tänne niin yhteiskuntatieteet Kuopioon, joka on sama tuonne Joensuuhun, ainakin nykyisin. Ja sitten meillä oli pääsykoe, ja pääsykokeen jälkeisenä päivänä mä sain tietää, että mä olin päässyt papereilla. Ja sitten mä olin ihan silleen, no niin, hyvä, että ollaan tässä kuukausi oltu niin kuin naamat kirjoissa, mutta en mä toisaalta tiedä, olisi mitään muutakaan tehnyt, kun oli se koronakevät, niin en mä olisi varmaan saanut mitään duuniakaan. Niin. Ainakin sitten tietää, kun nyt tyypit puhuu esim. Pääsykokeesta, tai siis silleen, kun käytiin ton jälkeen keskustelua, niin ihmiset, jotka täällä on jotkut ihmeen vesiputket nyt sinse, mutta niin ihmiset ihan täällä. Mutta niin, että kun kaverit on puhuu sen pääsykokeen jälkeen paljon siitä pääsykokeesta, niin ainakin vähän pystyy niin relateaa siihen, että niin kyllä, mikä homma se oikein oli. On niitä ihan kiva ollut käydä katselemassa. Itse pääsin kanssa silloin, kun tuli se 2020-uudistus, että tuli tämä todistus. Valinta, niin sitä kautta kanssa silloin itse pääsin. Tämä oli ihan, tai helpotti kovasti, että oli käynyt sitten niitä YO-papereita silloin korottelemassa, vaikka hän silloin ollut tietoa tällaisesta. Että niitä vaan kävi sellainen niin kuin muuten vain vähän niin kuin. Oli toki silloinkin oli se joku yhteishomma, että otettiin puolet, tai niin pääsykokeesta sai pisteitä ja sitten todistuksesta tai jotain pisteitä, ja se oli sellainen yhteishomma, mutta ei ollut niin kuin tuollaista suoraa. Ja sitten kun ei yhtään, sitten kun tuli se info, niin ei tiennyt, että no, millaiset paperit siellä pitää olla, että riittääkö nämä? Joo, ja sitten musta tuntuu, että kun me oltiin niin vielä siinä välitilassa, että meillä oltiin lukion alussa vähän silleen, että ei teidän YO-paperit mihinkään vaikuta ja niillä ei tee mitään. Niin, että kirjoittakaa sitä, mitä kiinnostaa. Niin, joo, ja sitten yhtäkkiä aletaan silleen lukion lopussa silleen, nämä saattaa olla tosi tärkeä. Ei muuta. Oi. Niin. Että itsekin olen lukenut sen fysiikan, mutta en mä sitä mennyt kirjoittamaan, niin siinä tuli, että no, tästä olisi saanut muuten aika mojovia pisteitä, mutta ei se mitään. Ja tämä terveystietokin oli ihan yhtä hyödyllinen. Terveystietosta ei saa yhtään pisteitä, ainakaan mun mielestä nyt. Mä saan sitä niin kuin jotain. Ehkä niin kuin jotain samaa luokkaa kuin sitä fysiikasta tai C-stä. Niin, terveystiedosta. Niin, kyllä. Ai kauhean. Okei. Toi. Joo, ihme välitila. Nythän se on niinku, nyt pääsee enemmän ja enemmän papereilla ja
siinä on kyllä puolensa. Mutta toisaalta tuo hirveät paineet, niin kun sä et tiedä yhtään, mitä sä nyt kirjoittaa ja vaihtelet niitä kursseja ja yhtäkkiä sulla on tehtynä kaikista kursseista niin kun puolet jotain syventäviä, että mitä sä kirjoitat. No, ehkä en oikein tiedä, mihin hakis, niin mistähän saisi eniten niitä pisteitä. Joo, siis oikeasti myötätunnot kaikkien lukiolaisten puolella. Tai silleen, varmaan joillekin tämä voi olla niin kuin hyväkin juttu, mutta sitten niin kuin, kyllä vähän huolestuttaa se stressin ja uupumuksen taso, että jos se on siellä vielä korkea, niin härkyyd. Ja se, että niin kuin pisteytetään tuolla lailla, että onhan se, niin kuin, M on tosi hyvä. Mm-hmm. Nimenomaan. Mutta sitten taas, että estäjällästä se on silti enemmän se on luonnollista. Ja sehän on keskiarvo. Niin. Mutta sitten, että ne on aika rajuja nousuja. Mm-hmm. Että vaikka sä oot sillai ok, hyvä, niin silti sitten, että no, sä oot 15 pistettä arvottomampi kuin tuo L:n. Ja sitten, että vaikka voisi olla ihan niin kuin todella motivoitunut jotain alaa kohtaan, niin sitten, että ne pisteet ei riitä. Se on kaksipiippunen juttu, mutta onneksi on sitten myös nämä pääsykoeväylät ja tulee koko ajan enemmän avoimen yliopiston väyliä ja tällaisia, missä sitten pääsee loistamaan. Jep, jo ehdottomasti just näin. Toi, miten se teidän, sä pääsit, luiks sä ollenkaan siihen pääsykokeeseen? Joo, luin, että mä kyllä jouduin menemään sinne, mä sain tietää vasta, tai että mä pääsin niin kuin jonoon ja mä pääsin vasta heinäkuussa jonosta, sain sen paikan, että sillä lailla jännit, että mä en päässyt edes siihen, siinä oli sellainen, niin kuin se oli kaksiosainen, kun oli tämä korona, että se eka osa oli etänä tehtiin kotona, että siinähän sitten se luntin mahdollisuus oli, jne, niin sitten se kakkososa oli tälleen paikan päällä, niin mulla ei riittänyt silloin pisteet siihen kakkososaan, että mä tiesin, että mä en tuu tuolla pääsykokeella pääsemään, että mä olin vähän sellainen kuumotuksissa, kun meillä on tosi paljon aloituspaikkoja, niin sitten se jono on tavannut liikkua niin kuin tosi paljon, että kun mä olin jollain siellä 20, niin se oli vähän sellainen, että no, edellisenä vuosina se on kyllä liikkunut tosi paljon, että ehkä. Ja sitten siinä odotellaan niinku niitä muita aloja, kun joillakin voi olla vaikka se farmaseutti siellä viimeisenä vaihtoehtona ja sitten se pääseekin jonnekin ylempään ja sitten minä saan hänen paikkansa. Tai silleen, että sitten siinä heinäkuussa tapahtui se suuri jonon siirto ja silloin sitten tuli paikka. Se oli hyvä. Kattelin justiin sitä, että ei vitsi, mä oon siellä 2. Enkö mä nyt ole jo sisällä, voiko katsella kämppiä? Mikä tässä nyt on homman nimi? Ja sitten seuraavana aamuna olin päässyt sisälle. Olin töissä, menin holviin katsomaan, että ei vitsi, nyt mulla on paikka. Ei saa kertoa työkavereille. Me oltiin menossa viikonloppuna sellaiseen virkistäytymisiltaan, niin sitten siellä mä kerroin suuret uutiset. Oi, sika hyvä. Mäkin itse asiassa pääsin jonosta. Ja se oli kyllä hyvä, kun sitä olinkohan myös tosiaan siellä 11 tai 15. Sitten ei oikein niin kuin uskalla nuolasta ennen kuin tipahtaa. Ja sitten on vähän silleen, no voiko tässä niin kuin olettaa? Mutta sitten ei kuitenkaan uskalla olettaa, kun niin pelkää, että mitä vaan voi tapahtua. Mä oon ehkä sisällä. Niin. Onko tämä, miten sitten niin kuin farmasia, onko se vastannut sun odotuksia? Tai onko sun tullut jotain yllätyksiä? No siis tuo, mä nyt oon tosiaan toista vuotta. Että se eka vuosi oli tosi paljon tällaisia teoriaa. En mä oikein, olihan mä nyt katsonut, mitä se tutkintorakenne on, mutta oli sillä, että niin, että tää on aika paljon opiskelua, että ei vielä ykkösvuonna menty oikein siihen niin kuin asiakaspalvelutyöhön ja niin kuin siihen, mitä oli niin kuin nähnyt siellä työelämässä, että tätä se on. Niin sitten se ykkösvuosi oli se, että niin, tosiaan mun pitää opetella ensin, että mikä se keho on, anatomiaa, lääkkeen, niin kuin, että miten ne imeytyy ja vaikuttaa ja kaikkia lääkeaine- jotain reseptorihommia ja niin kuin kemian perusteita ja laboratorion perusteita. Että kaikki niin kuin käytiin tosi sillai perusteista, eikä sillai vielä päässyt siihen käytäntöön kiinni. Et sitten nyt kakkosvuonna odotin sitähän sikakovaa. Meillä alkoi heti syksyä tällaisella lääkkeenvalmistuskurssilla. Että me tehtiin ihan kaikkia lääkemuotoja omin pikkukätöisin, pieniä kapseleita ja emulsiovoidetta ja kaikkia tällaista. Että ei vitsi, näin niitä niin kuin tehdään. Ja nyt mulla on lääkeneuvonnan kurssi, niin ollaan päästy luokkakavereille. Niin kuin meillä on sellainen täällä yliopistolla sellainen pieni niin kuin leikkiapteekki, niin siellä sitten Joo. Et siellä on sitten kaikkia astmalääkkeitä näytettiin, että no näin sä käyttäisit niitä, kun asiakas tulee ekaa kertaa hakemaan, niin pitäähän sille näyttää, että näin sä sitä käytät, ettei ota sitä lääkettä väärin. Ja sittenhän se ei auta, kun sitä otetaan väärin. Ja kaikkia insuliinikyniä ja
muutenkin, että miten se asiakaspalvelutilanne hoidetaan. Että on niin kuin päässyt tekemään sitä. Että nyt kun mulla on keväällä sitten harkka, niin sitten pääsee, pääsen niin oikeisiin töihin. Ja siihen nyt niin kuin valmistaudutaan. Että silloin on tosi iso kontrasti ykkös- ja kakkosvuoteen. Mm, niin, että teillä vähän ykkösen, niin kuin ykkösellä opetellaan ja sitten kakkosella laitetaan käytäntöön se. Mitäs kolmosella sitten? No siellä sitten meillä alkaa tuo tutkielman teko, eli vähän niin kuin kandin teko. Suoraan gradu. Skipataan kanta. Meillä on niin kuin farmaseuttinen tutkielma, saadaan aiheet siihenkin keväällä, niin sitä sitten tehdään niin kuin se syksy. Ja sitten meillä on 15 opintopistettä valinnaisia, niin ne painottuu aika lailla kolmoselle. Ja sitten käydään kaikki meidän sektorit vielä läpi, teollisuusfarmasia, sairaanfarmasia. Ja on tällainen eläinlääkinnän kurssi ja käydään niin kuin sellaiset lisämausteet siihen, että saa todella sen kuvan, että no mihin haluaisi työllistyä, että käydään ne kaikki. Että no, nyt te tiedätte, mitä se apteekissa on olla, mutta on sitten vielä tätä muutakin. Että tulee tosi sellainen kokonaisvaltainen kuva. Ja sitten vielä kolmosella on toinen pätkästä harkkaa. Joo, noi harkat on kyllä hyviä. Mä oon vähän silleen jopa kateellinen. Meille ei kuulu meidän kandiin mitään niin kuin pakollisia harkkoja. Että olisi kyllä jotenkin ihana silleen saada sitä käytäntöä myös. Ja muutenkin musta tuntuu, että meidän alat kyllä, niin kuin yhteiskuntatieteet ja farmasia, ne on niin kuin hyvin kaukana toisistaan, tai en oikein keksi mitään muuta. Mutta no toisaalta, löydätkö jotain yhtäläisyyksiä? No siis, täällä tehdään hyvää ihmisille. Ja se on totta. Ollaan merkittävässä roolissa yhteiskunnassa. Se on totta. Tuo oli hyvä pointti. Ja toivottavasti ollaan. Mutta siis... Muutetaan maailmaa. Niin. Mutta mitä mä voin sanoa, että omista niin kuin odotuksista. Ja... Mä luulen, että mä olisin ehkä odottanut enemmän. Meidän kandi on tosi niin kuin yleismaailmallinen. Ja sitten siinä maisterissa, kun täällä Kuopiossa voi valita joko hyvinvointiyhteiskunnassa tai sosiaalipsykologian linjan siinä maisterissa, niin sitten siinä kandissa käydään vähän niin kuin kaikkea sitten. Ja tavallaan... Okei, nyt kakkosvuonna meillä on tullut semmoisia niin kuin temaattisia kokonaisuuksia, että me voidaan tosi paljon niin kuin itse valita kursseja. Niin kuin meidän tavallaan, meillä on pakollisia kursseja, joissa on kuitenkin valinnanvaraa. Niin se on ollut tosi kiva, että siinä voi niin kuin suunnata sitä. Mutta sitten meillä on ollut just paljon niin kuin kakkosvuonna näitä tutkimuskursseja. Ja sitten ykkösvuonna oli just kaikesta vaan niin kuin perusteita. Niin odotan kyllä sitä ja mä tiedän kyllä, että kolmosvuonna ja sitten maisterissa pääsee vielä enemmän niin syventymään ja jotenkin sitä ehkä silleen tällä hetkellä kaipaisikin. Vaikka on ollut kyllä tosi mielenkiintoisia kursseja, mutta sitten on aina välissä niitä kursseja, jotka ihan vähän niin kuin ohi sen oman kiinnostuksen aiheen, vaikka niin kuin tärkeästä aiheesta puhutaankin. Mutta musta tuntuu, että tämä koko ajan niin kuin syventyy, niin se on kyllä sinänsä ihan palkitsevaa, että aloitetaan vähän niin kuin sieltä semmoiselta isolta skaalalta ja sitten pyramiidi vaan koko ajan niin kuin kapenee. Mut joo. Ei kyllä ollut varsinaisia niin kuin, odotuksia nyt, kun mä mietin. Kun ei ollut toisaalta sille ehkä just mitään niin kuin, tarkkaa kokemusta. Eikä mun oikeastaan niin. Kukaan tuttukaan niin kuin, tosi läheinen, miltä olisi kuullut. Toi, niin kuin. Tultiin niin kuin, opiskelemaan ja sitä oli kovasti odottanut. Niin, oli vaan sitten, yes. Niin, nimenomaan. Toki sitten se koronavuosi, ettei ollut sitä yleistä opiskelijapöhinää. Mm. Että oli oikeastaan vain se etäopiskelu, mikä jäi jäljelle. Mutta nyt on ollut kyllä kiva, kun on vähän... Suomi vapautunut. No joo. Siis härkyy tässä itse kukin vapautunut. Toi mulla on sulle nyt vielä tämmöiset loppukysymykset. Mm-hmm. Jaha, mistäs ne löytyy? Mä olen kirjoittanut jo tänne minun paperillini. Elikkä tää tulee tämmöiset kolme lausetta, joihin sun pitää täydentää niin kuin yhdellä sanalla tai parilla sanalla. Niin kuin jatka sitä lausetta. Oletko valmis? Uskoisin. En olisi uskonut, että... Löydän itseni erittäin aktiivisesta osasta opiskelijayhteisöä. Vau, wow, erittäin hyvä vastaus. Parasta opinnoissani on... Meidän tiivis opiskelijaporukka. Loistavaa. Odotan innolla. Vitsi, tekisi mieli oikein niin kuin, siis sitä, että valmistun. Sitä, että pääsen töihin ja käyttämään tätä kaikkea ammattitaitoa, mitä tässä ammennetaan.
toivottavasti vielä pääsis maisterivaiheeseen eli proviisoriksi. Odotan kyllä. Erittäin hyvät vastaukset ja tuli sieltä ihan lonkalta. En ollut Inkalle kertonut aiemmin näitä alkuja. Mutta joo, hei, tämä alkaa olla sitten varmaan tässä. Ihan hyvät pölinät saatiin aikaiseksi. Kiitos sulle, Inka. Että joo, kiitoksia. Saavuit tänne vieraaksi. Toivottavasti sinne kuulijoillekin tuli jotain uusia näkemyksiä tai vinkkejä tai ajatuksia tai ihan mitä vaan. Me sanotaan sitten täältä moikat ja nähdään seuraavassa podissa. Yes, moi moi. Moi moi.